Moikka! Mä törmäsin tänään sellaiseen lehtijuttuun, missä kerrottiin aika kriittisen sävyyn medioista ja median työstä. Siihen lehtijuttuun oli haastateltu Skepsis ry:n hallituksen jäsentä ja hänen mielipiteensä oli se, että median työ on täyttä huuhaata, ei millään tavalla perustu yhtään mihinkään ja pelkkää yleisön rahastamista. Skepsis ry:hän on siis tällainen kriittiseen ajatteluun kannustava yhdistys, jonka toiminnassa korostuu järkeen ja tieteeseen perustuva maailmankuva. Ja mä oon ymmärtänyt, että heidän toiminnassaan myös tämmöinen niin kuin kyseenalaistava tapa ajatella on suotavaa. Ja mä oon tästä siis ihan samaa mieltä. Mun mielestä kaikkeen pitää suhtautua vähän kriittisesti, vähän kyseenalaistaen, vähän niin kuin hakien sitä, että mistä tässä on kyse, että mitä tää on. Mutta mä niin kuin mietin sitä, että tässä ei niin kuin nyt sitten tässä lehtijutussa kerrottu millään tavalla, että mikä on sellainen riittävä todiste, riittävä tieteellinen todiste näillä metodeilla, mihin me pienet ihmiset tällä hetkellä pystytään. Et kun ajatellaan tiedettä taaksepäin, niin esimerkiksi silloin, kun ensimmäiset lääketieteen edustajat alkoi puhua bakteereista, että hei, että on bakteereja, jotka aiheuttaa tulehduksia, sairauksia, että pitäisi pestä käsiä, että nämä ei leviäisi nämä bakteerit niin paljon. Niin näille ihmisille siis naurettiin, heitä pilkattiin, sanottiin, että tämä on ihan täyttä huuhaata, että tällä ei ole mitään tiedepohjaa tällä asialla. Tästä on monta muutakin esimerkkiä, esimerkiksi se, että onko maailma pyöreä vai litteä, mistä tälläkin hetkellä edelleen keskustellaan, vaikka tiede on kyllä todistanut, että pyöreähän se maapallo on, mutta sillekin on aikoinaan naurattu ja sanottu, että ei ole mitään tieteellisiä perusteita. Mutta toi bakteeriasia nyt esimerkkinä, niin siis siinähän meni tosi kauan, että uskottiin, että tämä on siis aivan täyttä höpöhöpöä, kunnes sitten paljon myöhemmin keksittiin mikroskooppi ja todettiin, että ei hitsi. Et nyt kun meillä on nämä välineet kehittynyt, millä me pystytään tutkimaan tätä asiaa, niin nythän me sitten todettiinkin, että totta tosiaan onhan ne bakteerit sittenkin olemassa. Ja sen jälkeen taas tiede on ottanut askeleita eteenpäin tässä asiassa. Ei varmaan kenellekään meistä nyt tulisi mieleen kyseenalaistaa käsienpesun merkitystä enää tässä ajassa. Et se on meille kaikille hyvin arkinen, itsestäänselvä asia. Ja näin mä ajattelen, että on mediumisminkin kohdalla, että se, että meillä pikkuisilla ihmisillä ei ole tällä hetkellä sitä välineistöä, millä pystyttäisiin niin tarkasti kuin mitä ilmeisesti esimerkiksi niin kuin Skepsis ry:ssä ajatellaan, että täytyisi tämä asia todistaa, niin eihän me ei niin kuin voida muuta kuin ajatella, että tämä on niin kuin tämmöinen uskon asia. Ja se on ihan ok. Mun mielestä niin kun, ei kenenkään ei tarvitse uskoa mediumismiin eikä pitää sitä toteena. Se on semmoinen asia, ihan niin kuin muutkin asiat tässä maailmassa, missä jokainen saa valita, että uskooko vai ei. Mutta se, että mediumismista kuitenkin on tehty tieteellistä tutkimusta, ihan kaksoissokkotutkimuksia, ei tosin Suomessa, mutta Amerikassa paljonkin. Ja siinä on kyllä saatu ihan luotettavia tuloksia, että on todettu, että medio, joka on tutkimuksissa ollut, heitä on siis satoja, mutta puhun nyt yksikössä, niin on saanut sellaista tietoa, mitä ei ole voinut selvittää etukäteen, mitä ei ole voinut mistään tietää, mitä ei ole voinut kerta kaikkiaan kuulla tai saada tietoonsa mistään muualta kuin henkimaailmasta. Ja samaan aikaan on mitattu aivosähkökäyrää mediolta, niin on todettu, että siinä tapahtuu semmoisia muutoksia, että tavallaan tajunnan tila muuttuu. Niin nämä on niinku semmosia, että mun mielestä tämän parempaan tämänhetkisillä laitteilla ei pystytä, ja valitettavasti se pitää vaan hyväksyä. Mutta mä uskon, että ihan lähitulevaisuudessa, kun tämä teknologian kehitys on niin mieletöntä,
niin niitä niin kuin vielä laadukkaampia tutkimusaineistoja tulee. Mutta sitä odotellessa musta olisi tosi virkistävää, että kriitikot kertois, että minkälaista todistusaineistoa he haluaa. Et jos se ei riitä tosiaan, että tuodaan yksityiskohtaista tietoa, jos ei aivosähkökäyrän muutokset riitä, niin mitä se niinku on, mitä tällä hetkellä voisi saada tuotua, mikä riittäisi? Ei varmaan mikään. Ja se, mihin niinku myös haluaisin palata, niin on se, että mediat rahastaa työllään ikään kuin hyväuskoisia ihmisiä. Ja tässä jutussa oli vielä mainittu semmoinen hyvin usein esitetty väite, että mediat vaan lukee taitavasti toista ihmistä ja kyselee sellaisia kysymyksiä, että he saa toisen avaamaan itseään ja jotenkin, että se niin kuin yhteisessä dialogissa muuttuisi se median tapaaminen sellaiseksi, että ihminen saadaan sugestoitua uskomaan, että paikalla on hänen edesmennyt tuttava tai läheinen. Niin näin varmasti joissakin tapauksissa onkin. Mä oon sitä mieltä, että jokaisen ammattikuntaan kuuluu huijaavia, epäeettisesti toimivia ihmisiä, valitettavasti. Myös medioihin. Myös henkisellä alalla on tätä. Ei tämä ole sen pyhempää työtä kuin mikään muukaan. Ihan niin kuin rakennusalalla on huijareita, mistä tahansa varhaiskasvatuksessa työskentelee ihmisiä, jotka tekee epäeettisesti työtä pankeissa, missä tahansa sairaaloissa, niin samalla tavalla tässäkin. Ja mun mielestä olisi ihan parasta, että tähänkin työhön olisi semmoinen sertifioitu, vaadittu tietyn tyyppinen koulutus, jota sitten valvoisi joku instanssi. Ja että myös median työtä ja kaikkien henkistä työtä tekevien ihmisten työtä niin kun valvottaisiin esimerkiksi kuluttajansuojalain keinoin paljon paremmin. Mun mielestä se olisi ihan välttämätöntä ja toivon, että asiat kehittyy siihen suuntaan. Mutta esimerkiksi mun työskentelyssä, jota pidän mielestäni erittäin eettisesti korkeiden arvojen mukaisena, niin mulle ei tarvitse tullessa ja aikaa varatessa kertoa edes omaa nimeään. Voi olla kertomatta tai kertoa nimimerkillä. Voi varata ajan vaikka keksitystä sähköpostiosoitteesta tai vaikka prepaid-numerolla tai pistää vaikka kaverin varaamaan sen ajan. Ei tarvitse esittäytyä minulle. Voidaan pitää tapaaminen vaikka Zoomissa videot kiinni silleen, että ei edes äänellä kommunikoida, että voi vaan näyttää sitten sieltä sitä nosta peukku ylös tai laita peukku alas. Jos mä kysyn, että tunnistatko tällaista henkilöä, niin voi vaan laittaa, että kyllä tai ei sitten, kun minä niitä yksityiskohtia kerron. Et en pystyisi silloin edes äänensävystä tai mistään mikroäänistä päättelemään ja sillä lailla jotenkin johdattelemaan tätä asiaa niin kuin mieleni mukaiseksi tai jotenkin onnistua sillä tavalla tämän lopputuloksen kanssa, niin kuin tässä lehtijutussa väitettiin. Et se on mulle myös niin kuin aivan täysin ok toimintatapa. En halua tietää mitään etukäteen, enkä välttämättä tapaamisen aikanakaan muuta kuin ihan sillä vaan, että tunnistatko vai etkö, että onko niin kuin oikeasti tulkannut oikein sen tiedon, mitä saan. Mutta sen laajempia kysymyksiä en kysele. Ja tästä rahastamisesta. Tämä on kanssa semmoinen mielenkiintoinen keskustelun aihe, että media rahastaa jotenkin herkässä tilanteessa olevien ihmisten hyväuskoisuudella. Ja jälleen kerran, varmasti niitäkin on, ketkä etsii sillai epäeettisesti asiakkaita. Mutta sitten on myös meitä eettisesti toimivia medioita, jotka kuitenkin ihan niin kuin muistakin töistä, mihin tahansa töihin mä menen, niin kyllä minä siitä palkkaa kuitenkin tarvitsen saada. Et vapaaehtoistyöt on sitten erikseen, teen niitäkin ihan mielellään tarkoin valitusti. Mutta jos mä teen yritystoimintaa, niin kyllähän se on jo ihan laissa säädelty, että yrityksen ensimmäinen tehtävä on tuottaa voittoa ja tuottaa sitä taloudellista hyötyä. Mä en esimerkiksi mediana ole yhtään tämän maailman lainalaisuuksien ulkopuolella. Myös minun pitää syödä, maksaa sähkölasku, maksaa vaatteet,
En saa niitä ilmaiseksi, paitsi joskus toki jostain. Mutta kyllä mä ajattelen, että median työ ei ole sen kummempaa. Papit, opettajat, sairaanhoitajat, kirurgit, siivoojat, opettajat, kaikki saa palkkaa. Miksi media ei saisi saada palkkaa työstään ja siitä ajasta, mitä hän käyttää? Mä oon kouluttautunut itse ainakin tosi pitkälle, teen mun työn tosi huolellisesti, niin kyllä mä ajattelen, että kyllä siitä korvaus myös kuuluu. Ja tarkoitus ei ole hyväksi käyttää ihmisiä, vaan auttaa. Samalla tavalla mun auttamistyöstä sosiaalialalla mä saan palkkaa. En pidä sitä millään tavalla erilaisena tai rahastamisena kuin median työstäkään vastaanotettua korvausta. Et musta olisi niinku aika jättää tällainen puhe, vaikka ei niinku uskoiskaan median työhön tai mihinkään muunkaan henkiseen työhön, niin silti tavallaan se, että jos kumminkin alettaisiin suhtautua siihen sellaisena samanlaisena työnä kuin mitä on mikä tahansa muukin auttamistyö, niin ehkä se siitä sitten Suomessakin tavallaan tähän voisi sitten saada jopa rahoitusta jossain vaiheessa, että sitten saataisiin myös niitä tieteellisiä tutkimustuloksia. Mutta sitä ootellessa, että maailma kehittyy. Mä itse tosiaan perustan työni todistusvoimaisuuteen ja eettisyyteen ja oon erittäin mielelläni valmis ihan mihin tahansa tutkimuksiin, mitä vaan keksitään tehdä, kunhan ensin katson, että niissä on joku semmoinen järkevä pohja, että ihan mihinkään semmoiseen jotenkin todistelumielessä sellaiseen niin kuin vänkäämiseen, niin en näe järkeväksi aikaani käyttää. Mutta muutoin kyllä mielelläni edistän tutkimusta ja seuraan itse tutkimusta kanssa tosi mielenkiinnolla. Mulla on semmoinen videosarja kuvattu, että mitä on eettinen mediumismi. Mä laitan sen tänne lähipäivinä näkyville. Mutta tämmöisiä ajatuksia mulle tuli tästä mieleen tähän iltapäivään. Keskustelen tästä asiasta tosi mielellään lisää.